Se oli silloin aikanaan, meillä oli joukkuekisassa ihan huippuaika, 3 henkilöä. Ei mitään, oli hyvissä. Valtteri Väyrynen, mistä päin Valtteri? Jyväskylästä, joo, sä oot Paavon pojanpoika, justiin. Matilla oli. Martti on hyvin lepposan näköisenä, ei yhtään niinkö jännitä hommaa niin Ottikolle ja
käynnistetään helikopterin konetta. Otto Ruohola, Mikko Elius. Kaksi